Siemenestä Saton projekti jatkuu yhteistyössä VP-Luxin kanssa. Palojen määrä on tuplattu. Siinä on tuo 200 S-Lim, minkä on nyt laittanut tuon 250 sen rinnalle. Ja niin kuin näkyy, niin 3 chiliä täällä tällä hetkellä on. Tuo nyt sattuu olemaan lohikärme hedelmä, millä nyt ei ole mitään tekemistä chilien kanssa, mutta pumppu on edelleen tuolla nurkassa. Mutta tässä nyt taas näkyy erittäin hyvin se, että mitenkä kätevä tuo pupleri sitten on. Mulla menee tosiaan tuolta reiästä lähtee tähän tämä yksi ilmaletku, joka menee sitten tänne tuon taakse. Itse asiassa on tosiaan tuommoisen särmin rakentanut tuolle yhdelle chilille, joka on tuo ledi alla, ja kurkataanpa pikkusen miltä se näyttää. Elikkä tein tosiaan tämmösen kulmarautoista tekki, että pysyy pystysä. Ja tässä näkyy se vaateteline, mikä on yhdellä pikavinkkivideolla on näyttänytkin. Niin siitä roikkuu tuo esli. Ja sen alla on sitten yksi noista chileistä. Täytyy sanoa, että kasvu on ollut niin valtavaa, että tuo itse asiassa kasvo liiankin nopeaa tämä chili tuolla. Ja se kasvoi sitten niin isoksi, että se ei tuo varre alaosa ei kerennyt siihen mukaan. Ja se sitten taittui ja kaatui siitä nurin kokonaan, koska se haarautui niin älyttömästi sieltä latvasta. Mutta ei siinä mitään. Katsotaan, jos mä saan zoomattua se lähikuvi. Siinä nyt näkyy hyvin, että tuossa on se katkaisukohta, ja siitä huolimatta on lähtenyt nyt tosi hyvin haarautumaan. Niin palaten siihen siis, että pupleri on mielettömän kätevä, koska nyt niin pitkästi kun sulla tuota letkua on, niin eri paikkoihin nämä pystyt ne laittamaan. Että käytännössä nämä voisit vaikka nuo kaikki 3 pupleria laittaa jokaisen eri paikkaan ja pumpun sitten mihin ikinä laitakin. Niin on niinku tilaa. Tilaratkaisujen kannalta pupleri on ihan mielettömän hyvä ratkaisu. Täällä on sitten mulla johtoviidakko. Tuossa on valot on kiinni kaikki yhdessä jakarissa, josta lähtee sitten tuohon ajastimeen, jonka onkin ajastanut samalla lailla mitä siinä aikaisemmassa videossa selitin. Niin tuo on sen takia, että mä saan tosiaan kaikki valot ajastettua yhdellä ajastimella. Niin kaikki käy sitten sammoilla aikoilla käy, niin on niinku hirvittävän helppo, että yhdellä ajastimella saat 3 valoa sitten ajastettua. Ja sitten tämä yksi toinen ajastin, niin se on sitten tuolle ilmapumpulle, josta lähtee tosiaan johto tuonne. Pienenä kevennyksenä tässä näkyy ihan samoja idätyksiä, mihin samaan aikaan laitettu itämään, mitä nuo kaikki muukin, eli ihan samasta projektista, niin halusin yhden säästää ihan vertailun vuoksi. Tämä on kasvanut silleen niin kuin vähän huonommalla hoidolla, ei mitenkään siis älyttömän huonolla, mutta tämä on ollut tosiaan aurinkoisella ikkunalla ainoastaan, ja niin kuin näkyy, niin mullassa kasvaa. Ja tämä on myös Nakamoriichi, mutta sitten kun vertaa, laittaa tuohon viereen, missä on sitten vesiviljelysä ja hyvillä lannoitteilla kasvanut naga, niin hippase on enämpi haarottunut, enämpi kasvanut ja hippase isommat lehet, niin siinä näkee käytännössä sen, että mikä ero kasvulla on, kun sulla on hyvät setit versus sitten se, että saa vaan nakkaat multaa jonkun. Mutta niin katsotaan sitten, jos mä tuosta saan taas jonkun lyhyen projektinaka, millä mä pystyn sitten taas testailemaan kaikkia juttuja. Pikkusen vielä näytän nyt, että minkä verran juuria ne sitten lähtee tekemään. Niin kuin näette, niin juurien määrä on melko mellevä. Ja upsista nyt osui jo valloa. Melko mellevä tuo juurien määrä, niin pupleri toimii just niin kuin pitääkin.
Sinällään ei muuta päivitettävää. Seuraillaan taas sitten, että miten tuota homma kehittyy. Mutta nyt niin kuin tämän hetken tilanne on tässä. Ei oikeastaan sen kummempaa. Minä olen Chili Ile ja ei se polta pahasti.